MTV Seemore. Michael Monroella. Loksahtavat leuat. Laulu rakkaudelle, Sect Song Suomi. Tunteita nostattavista yllätys esityksistä. Maria Hintikan johdolla pääsevät tänään nauttimaan ex-nyrkkeilijä Amin Asikainen, rock-tähti Michael Monroe, hotelliyrittäjä Saimi Hoer, meteorologi Pekka Pouta, liikemies Jari Sarasvuo, laulaja Jonna Tervomaa ja Idols voittajana tunnettu Kop Arponen. Laulu rakkaudelle, Sect Song Suomi, kello 13.00. MAM TV-palvelussa.